Elikkä me löydettiin tollanen pikkuauto, tollanen. Tai mä löysin. Ja me nyt ajateltiin tehdä kaikkea hullua sillä. Joten Roni aika nyt eka laskea taas noin. Anna palaa. Mitkä fiilikset? Aatu, mitkä fiilikset? Okay, laske. No niin, laske. Ei niin. Noniin, nyt mennään uuteen haasteeseen latpaus. Eli nyt me testataan tätä tällä niin tässä keinussa tätä. Nää on meidän maidioja keksintöjä. Mä itse asiassa jatkan videoa vasta sitten kohta, kun se on koisvaiheessa. Mitä vittu toi? Onks se nyt niin paha? Noniin, Vuvukin. Voihan se päällä. Lintta. Ei lintta. Ei herra jumala. Mitkä toisen? Se on tuolla toisella puolella. Häh? Se on tuolla. Okay. Oota, mä otan. Hei Roni, kato tänne. Mitkä fiilikset? Hyvät passit. Elikei se näin. Huono mäki. Hae se meidän auto nyt. Palataan ensi klipissä. Mitä? Hän ei oikeesti itke. Mutta palataan ensi toisessa klipissä. No laita se vaan siihen niin. Tonne tuli se läs. Hei! Sit muista pitää vetää linttaa, mä menen tonne alas. Lintta! Lintta! Mitä? Nyt kuuluu ihan halliainen, kun laskee tuota. Kuuluu vaan. Kääntyy se! Noniin! Tuu!
tunnelma taatu. Parhaat. Haa! Vähän just kiva. Eikö ollutkin kiva? Oli. Kimmo. Se aukes. Noniin. Mulla on sitten laittaa. Ei se vaan. Lasketaanko vielä? Joo. Okei. Venähän ne mulle. Joo. Nyt näitä meidän pelleilyjä ei enää tuu nauhalla, mutta kyllä vielä tänään vielä jotain kuvataan tonkaan. Mutta ei nyt, me lasketaan vielä pari kertaa. Moikka. Jumalauta. Jaha. Jumala, outo. Ottakaa hetki kuva. Joo, tässä äsken kun mä ajeltiin, niin se ihan hajosi se meidän auto. Niin Nyt se on vaan puussa. se on tuolla puussa, mä heitettiin se sinne. Tuolla noin, tuolla meidän tasalla. Mutta nyt vähän purkaa. Hyväksi kalma. Joo, mutta ei tässä enää mitään muuta. Jotka mun kanavaystävästi tehnyt. Me tehdään tänään varmaan Ronin kanssa vielä joku yhteinen video, joku ihan haaste tai joku tommonen, mut hei, ei tässä mitään muuta. Mori. Mun sommet tulee tähän näyttöön. Mori. Läpsäytä.